tarvii tän palo, jos haluu nähdä jotain. Tässä tämmöstä perusajelua. With friends. MP Fort Mondeon tehot. Skeidaa. MP Mondeon vihreät ledit. Ne on hyvät. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Vaikka tuolla on punaiset valot, meillä on vihreät, me voidaan lähteä. Se toimii noitten valojen kanssa. Tuossa on vihreät, tuossa on vihreät, tuossa on vihreät, tuossa on vihreät, tuossakin on vihreät, tuossakin on vihreät. Jep. Mut tuo on punainen. Jusuten biisi. Niin voli, kun se on freshy. Siit mä kusen sun alkkareihin. Perus poikien iltaa. Shoutoutit VK:lle. Tää on kyllä oikeesti aika fresh, bro. Kohta me mennään sille paikalle, missä Fort Mondeo on huollettu 3 kertaa. 2 öljynvaihtoa ja kerran laturi pamahti, kun siellä oli niin saatanan iso se subbari siellä takakontissa, niin pamahti laturi sen takia. Pyyhkinet ne pyyhkii vaan. Tehdäänkö biisi pyyhkimistä? Pyyhkimet heiluu. Ne pyyhkii, jee. Yeah. Ja lujaa vauhtia menee. Kun tuulilasi kuumenee. Kun tuulilasit kuumenee ja pyyhkijät heiluu. Pyy kovaa. Pyyhkii siis kovaa. No rock. Auto. Epäilen 2 moottoripyörää ennemminkin. MP-poliisi, hui saatana. Tiedättekö miksi autossa ei voi pitää vain yhtä valoa? No. Vastaan tulija voi luulla, että sä oot moottoripyörä. Tiedätkö miksi moottoripyörässä kannattaa pitää vain yhtä valoa? Koska jos siinä on 2, niin joku saattaa luulla, että sä oot auto. Tiedätkö miksi 2 moottoripyörää ei saa vierekkäin? Joku voi luulla, että sieltä tulee auto. Muistakaa pitää lapio siis mukana. Mitä vittu? Siellä on se autohuolto, missä Mondeo kävi. Siellä se on, se missä sit se. Arsi sä. Shout out tästä ja autokeskus. So, pyyhki. 70 sit lasi. No niin. Täällä just mennään nopeusrajoituksen mukaan. Silleen just sopivasti nopeusrajoituksen mukaan mennään. Ei tuu sakko. Yep. 1 kilsa liikaa. Ei tuu sakko. Ei, no mut se on laitonta silti ja me ei tehdä mitään laitonta Jusun Jonin kanavalla. Totta, nyt ajetaan 69. Täällä. Hei, se on se seksinumero. Oliko se tossa? Mitä vittua? Täällä on tämmönen salamesta. Joo, mä tiedän kyllä tämän mestan, kun mä oon tästä joka päivä ohitte töihin. Täällä me ajateltiin laittaa sun giljotiiniin. Onko siellä mukana? On. Ja sen jälkeen polttaa roviolla, mulla on bensat messis. Usakko! Mut mun äiti halus arkkuhautauksen. Se saa tuhkat, niin se voi laittaa ne arkkuun. No joo, totta. Kuka vittu on tehnyt tälleen suoraan, missä on keskellä mutka? Tänne. Ei se oo suoraan enää silloin. Mikä tuolla on? Mä mietin ihan samaa, mutta se on kai heijasta. Se ei oo vihreä valo. Se ei oo vihreä, se ei oo hyvä asia. Se on komposti vittu. No niin, täällä tää saatanan kasa paskaa nyt sitten ois. Hyvin kulkee ja lujaa kulkee ja menee eteenpäin. Täällä on nää ledit, kattokaa, kun nää on kaikki täällä vihreitä. Niinku kaikki mittarit on vihreitä. Niin nyt siellä on tommoset. Vitun siistit, vitun eeppiset, katsotaan täältäkin puolelta. Siellä niin ne on. Wow. Sitten mä kelasin, että mä isken tonne taaksekin tommoset vihreät penkki alle, että oli vaan vähän tämmönen testi. Mutta siellä ne on kiinni, mutta ei niitä oikein näe, jos normaalisti istutaan niinku täällä ja vaikka meniskin vähän alemmaksi, niin ei ne esim. Tästä näy. No okei, ne näkyy kyllä ihan täysin tästä. Aika siisti, aika fresh. Onks fresh sun mielestä? Tää on fresh mun mielestä. Onks fresh sun mielestä? Kyllä.